Joo, eli lukijat toivoi jotain videopostausta. Ja nyt tää olisi tällainen aamutallipostaus. Eli just tulin autolla pihaa. Ja nyt mennään tähän siirtotalliin. Se on Hoppis jo oottelemassa ruokia. Hoppis ja sitten on kans Gini. Ja eka annetaan väkirehut. Hoppiksen myslit. Ja sit Ginillä on tällaista mössöä. Tää Fiberlinea. Se saa ne. Sitten on vielä heinät. Hoppis saa aina tällaisen Ikea-kassillisen. Ja saa mulle syödä enempää. Ne saa sitten, niin on ulkon paali. Niin ne syö sit sieltä. Sitten on Ginin heinät. Gini on aina tällainen heinäverkko. Ja pitää ripustaa tonne karsinaan. Noin. Sitten sillä on vedet vähän tälleen kaadettuna, että mä suoristan tän ämpärin. Sitten laitan sille lisää vettä, niin kuin Hoppiksellekin. Siinä on Ginin vedet ekana. Se lukee kyllä iltavesi siinä päällä, mutta se on kyllä aamuksi tarkoitettu. Sitten Hoppiksen vedet. Noin, sitten olisi meidän aamutalli tehty. Eli seuraavaksi kun ne on syönyt, niin mä vien ne ulos sitten.